HSY:n sorttipalvelut helpottavat kierrätystä. Sorttipalvelut ovat HSY:n tarjoamia kierrätyspalveluita. Sorttiasemat, sorttipienasema, sorttinouto, sorttikeräysautot ja sorttikontit ovat kaikki ratkaisuja, joilla jätteiden kierrätys on pyritty tekemään mahdollisimman vaivattomaksi. Tuomastasi jätteestä tehdään aina jotain uutta ja hyödyllistä. Tavoitteenamme on saada kierrätettyä yhä suurempi osa jätteestä uusien tuotteiden raaka-aineiksi. Valitse sorttipalveluista itsellesi sopivin ratkaisu saada jätteesi kiertoon. Kierrätetään yhdessä.